ylioppilaskirjoitusten jälkeen sotaväkeen, laivastoon ja sen jälkeen sitten merille joksikin aikaa ruotsalaiseen rahtilaivaan, Pohjois-Atlantin liikenteeseen ja sen jälkeen sitten Tampereelle syntymäkaupunkiini ja koulukaupunkiini opiskelemaan tiedotusoppia, kansainvälistä politiikkaa, ympäristöpolitiikkaa, sosiaalipolitiikkaa ja teoriaopintojen ohella opettelimme myöskin tekijöiden opastuksella tekemään radio-ohjelmia ja TV-ohjelmia ja myöskin harjoittelimme ja opettelimme lehtivalokuvausta. Toimitimme Tampereen radio-nimistä ohjelmaa kerran viikossa. Se oli tosi kivaa puuhaa. Itse valitsimme teemat yleensä niistä asioista, mitkä muutoinkin tamperelaisia kiinnostivat ja joilla kuviteltiin, että saada jotakin aikaiseksi. Eihän ohjelmia vaan huvin vuoksi tehty. Jotain tarkoitusta niillä oli. Ensimmäinen kesätoimittajan paikka oli Koillis-Sanomissa Kuusamossa, missä tehtiin paikallislehteä ihan alusta loppuun. Pieni toimitus ja kaikki tekivät kaikkia töitä. Kävimme siellä levikkikierroksella, levikkialueen rajoilla tekemässä juttuja. Aina kerran viikossa toimitus pakkautui autoon ja teimme sitten jokainen jonkinlaisen jutun. Tietenkin ihan jymyjuttuja oli se, vaikkapa että myrsky oli vienyt talosta katon, se olikin todella iso juttu. Tai sitten kyseltiin marjanäkymistä, onko näkynyt karhuja. Ja erilaisia asioita. Jokaisella meillä oli sitten juttu plakkarissa, kun palasimme Kuusamon keskustaan ja jutut tehtiin sitten seuraavina päivinä valmiiksi. Kesätoimittajan hommiin kului myöskin tehdä puhelinkierroksia, soittaa levikkialueen rajoille ja kysellä sitten, että mitä kuuluu. Ja yleensä kysymys kuului, että onko näkynyt pappia, poliisia tai palokuntaa. Ja jos joku niistä oli näkynyt, niin siitähän sitä juttua sitten saikin tehdyksi. Ja myöskin tapoihin kuuluu silloin 70-luvun alussa Kuusamossa, Taivalkoskella ja Pudasjärvellä kysyä, että onko näkynyt ufoja. Kuulostaa aika hassulta, mutta siihen aikaan ufot olivat ihan päivittäisiä keskustelun aiheita. Ja usein tuli vastaus, että no en minä just ole nähnyt ufoa, mutta naapurin mies kertoo kyllä nähneensä jossakin tai hänen naapurinsa, että ei niitä ufo-kysymyksiä pidetty ihan hölmöinä, vaan niitä todella paikallisten asukkaiden mukaan oli ihan oikeasti nähty, tiedä häntä. Ja siellä opin myöskin alkuja siitä, mitä tarkoittaa scoopin salaaminen kilpailijoilta. Nimittäin Liittolehden, Oulussa ilmestyvän Liittolehden Kuusamon aluetoimittaja usein käveli juuri ennen puolta päivää Koillis-Sanomien toimitukseen ryhyppäämään kanssamme kupin kahvia ja samalla syrjäsilmällä katselemaan, että mitä siellä oli toimittajien koneessa, että saisiko hän itsekin siitä scoopin Liittolehteen. Koillis-Sanomien päätoimittaja neuvoi meitä kesätoimittajia jo heti alkuunsa, että älkää nyt ihmeessä ainakaan paljastako, mitä Koillis-Sanomiin on illalla tulossa etusivulle. Ja opimme kyllä pitämään suumme kiinni, emmekä kertoneet liiton aluetoimittajalle yhtään mitään. Toiset kaksi kesätoimittajakesää kuluvatkin sitten Yleisradiossa Kesäkadulla. Sain pestin reportaasitoimitukseen radion puolelle, jossa oli hyvin tunnettuja radioreportaasin toimittajia. Oma esimieheni oli Martti Timonen, joka oli erikoistunut retkeilyyn ja matkailuun. Ja idea oli se, että hän lähti reissuun ja lähetteli sieltä sitten nauhoja postin tai linja-auton mukana Helsinkiin, josta sitten kokosin lomaradion. Ihan kiva puuhaa sekin oli, sai valita musiikin ja haastatella sopivia tyyppejä sinne musiikkikappaleiden väliin. Itsekin pääsin tekemään reppareita sitten Lappiin ja muualle Suomeen. 7-kiloinen nakra olkapäällä plus patterit. Sen verran sai sitten raahata mukanaan, mutta kyllä sai ihan kivoja juttuja aikaiseksi, ainakin omasta mielestäni. Tein myöskin sosiaalista kirjalaatikkoa silloin kesällä ja nuorten ohjelmia ja myöskin ajankohtaisohjelmia. Ja juuri näiden ylekesien vuoksi sitten syntyikin aika pitkä tämmöinen friisuhde Yleisradioon. Vaikka olinkin jo sitten valmistuttuani Tampereelta vakitöissä, olin merimiespalvelutoimistossa Vapaavahtilehden toimitussihteerinä ja kehittämässä merenkulkijoiden tiedotusoloja, josta teemasta olin tehnyt myöskin yliopistossa oman graduni. Ja sen jälkeen olin Merimiesunionissa tekemässä merimieslehteä. Se oli tosi mielenkiintoinen paikka toimittajana olla mukana taistelevassa ammattiyhdistysliikkeessä ja tuntui, että joka ikisellä jutulla oli jotakin merkitystä niille lukijoille ja koko Merimiesunionin jäsenkunnalle. Ei ollut ainakaan motivaatio-ongelmia. Sieltä siirryin kunnallisten työntekijän ja viranhaltijan liittoon nykyisen JHL:ään Kuntajamme-lehden nykyisen Motiivin päätoimittajaksi. Ja sieltä sitten muutaman vuoden kuluttua Akavaan, Akava-lehden päätoimittajaksi.
Jaakaman tiedotuspäälliköksi. Ja sieltä sitten vähän harrastustenkin innoittamana Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliittoon Pinnalla lehden päätoimittajaksi ja toiminnanjohtajaksi ja katsomaan, että miten tiedotuksen keinoin voitaisiin pitää ihmisiä hengissä, vaikka lähtevätkin pilkille, naskalit kaulaan ja miten saadaan ihmiset pukemaan venelyliivit päälle ja hankkimaan itselleen tärkeä uimataito. Kaikki tärkeitä teemoja, ei tullut siinäkään motivaatio-ongelmia. Mutta jossain vaiheessa tuntui, että nyt tarvitaan jotain uutta. Päätin heittäytyä kokonaan vapaaksi toimittajaksi. Ja koska silloin vuonna 1995 Suomessa oli aika heikko työtilanne niin vakinaisilla toimittajilla kuin vapaillakin toimittajilla, niin päätin kokeilla ja ajattelin sitä, että lähdenpä kokeilemaan tätä vapaan toimittajan hommaa Saksaan. Saksahan on mielenkiintoinen ja tärkeä maa Suomen kannalta ja sinne oli syntynyt tämmöinen lukkarin rakkaussuhde. Kieltäkin vähän osasin ja niin sitten pakkasin kimpsun ja kampsuni ja lähdin laivalla Saksaan ja tällä reissulla olen yhä edelleenkin täällä.